Moro, mä oon ja tässä tulee muutama sananen siitä, miten Marinin hallituksen kaudella punapääomalle avautuu aivan uudenlaisia mahdollisuuksia tuolla yrityselämässä vaikuttaa ja kerätä lisää pääomia. Nimittäin, Restel ilmoitti juuri, että se ostaa Hangon makaronitehtaan ja Classic Pizza ravintolat ja miksi tää on niin hirvittävän mielenkiintoista on tietysti se, että Restel on osa Tradeka-osuuskuntaa ja Tradeka-yhtiöitä, joita hallinnoi sosiaalidemokraattinen puolue ja vasemmistoliitto. Eli siis sama porukka, joka on tällä hetkellä pitää hallituksessa äh, kiinni tiukasti vallankahvasta, äh, on, on, tota, äh, hallinnoi myös tradeka yhtiöitä jotka tekee ravintolapuolella bisnestä. Ja tietenkin kaikki tietää, että Marinin hallitus on juuri jälleen kerran jatkanut erilaisia ravintolarajoituksia, jotka on ollut päällä tässä pari vuotta ja ehkä jopa hyvin kyseenalaisilla keinoilla, koska meillä ei ole mitään sellaista dataa, joka osoittaa, että nimenomaan ravintolat ja ruokaravintolat ja baarit niitä paikkoja, joissa tämä koronaepidemia kiihtyy ja leviää. Mutta äh, niin kuin näkyy, niin esimerkiksi Tradekan hallituksesta löytyy Eero Heinaluoma, Hilkka Ahde, äh, Paavo Arhimäki, äh, Johanna Ojalaniemelä ja niin edespäin ja niin edespäin. Samoin edustajistossa on Maria Kutsenina, Jukka Gustafsson ja, ja monia monia muita vasemmistoliiton ja STPn äh, ykkösriviä ja, ja vähän tuntemattomampiakin vaikuttajia. Ja näin ollen, kun, kun hallitus on saanut äh, tota, äh, näillä rajoituksilla tai saanut ja saanut, eivät he sitä välttämättä halua, mutta näin joka tapauksessa tapahtuu, että näiden ravintola ja, ja ketjujen arvo heikkenee näiden rajoitusten myötä, kun he ei pääse tekemään bisnestä, ja niinpä Tradekalla onkin nyt sitten alennusmyyntipäivät heillä, kun niitä pääomia sattuu olemaan. Mä huomautan vielä, että Tradeka tosiaan myös vaali rahoittaa aktiivisesti näitä, näitä vasemmistopuolueiden edustajia, jotka siis myös hallitsee, hallitsee tätä Tradekaa, ja, ja tuota, tuossa Restel aikaisemmin viime vuonna heillä oli tämmöinen avoin littera, että he ostaa ravintola- ja baariliiketoimintoja. Ja kun tämä huomattiin tuossa loppuvuodesta, niin tämä, tää tiedote hävisi Restelin sivulta aika, aika nopeasti, mutta näin kuitenkin, kuitenkin tehtiin. Ja, ja, sitten hieman muutamaa viikkoa myöhemmin, niin makaronitehta Classic Pizzan äh, kaupat äh, tuota, julkistettiin. Mutta jos te kuvittelette, että joku saattaa sanoa, että no onhan yksityisillä yrityksillä ja isoilla joillakin mahdollisuutta tehdä näin, mutta tilanne ei itse asiassa ole aivan se. On aivan eri asia kuin yksityinen ravintolaketju tai yksityinen yritys operoi tuolla markkinalla. Sen takana sen takana on vaan sen oma omaisuus, mitä sieltä taseesta löytyy ja ne tulevaisuuden näkymät, millä se mahdollisesti pystyy lainojaan maksamaan takaisin. Ja se, se, on aivan eri asia kuin tämmöinen osuuskunta, jolla on paljon muitakin liiketoimintoja omissa hyppysissään. Tällä hetkellähan Tradeka varmasti tekee tällä Tradekeerillä aivan hurjaa tulosta, jota se pystyy tradeka kautta siirtämään tänne Restelille, ja, ja, tällä tavalla Tradeka-yhtiöt pysyy luottokelpoisena, markkinalla on paljon halpaa lainaa, he pystyy tekemään näitä hankintoja täältä alennusmyynneistä. Tämmöistä vaihtoehtoa yksityisillä yrityksillä ei välttämättä ole, koska he saattaa, heidän yhtiön kaikki liiketoiminta saattaa keskittyä esimerkiksi ravintola- tai baariliiketoimintaan, joten siis liiketoiminta edellytyksiä tällä hetkellä Marinin hallitus rajoittaa rankasti. Joten on turha sanoa, että, että, että että tuota, normaalilla yrityksellä on samat mahdollisuudet ostaa tai hankkia tämmöisiä, tämmöisiä tuota, ketjuja kuin esimerkiksi Tradekalla. No tähän ei, tämä koko kupletin ei pelkästään liity tähän, tähän tuota, ravintolaliiketoimintaan, vaan niin kuin mä sanoin, täällä on Tradeker Oy, joka tuottaa sitten sotepalveluita. ja kun viime hallituskaudella Sipilä hallitus yritti tehdä tätä sote-uudistusta, niin silloin sen vasemmisto-opposition yksi isoimmista argumenteista oli se, että Etsipila-hallitus yrittää äh, työntää suomalaisen äh, sotepalvelutuotannon näiden pyrriästä ja mehiläistä ja ties, minkä käsiin. Ja siinä kaikessa hiljatu, hiljaisuudessa, samalla kun vasemmistopuolueet piti tätä meteliä, niin Tradeca osti Medgroupin onnihoivan ensihoidon ja julkisen terveyden palvelut. Ja se on nyt osana tätä Tradeca-yhtiöiden organisaatiota. Ja ja tuota, niin kuin tiedetään, niin Marinin hallitus tekee nyt tätä sote-uudistusta, jossa rajuusti rajoitetaan yksityisten sote roolia näissä palveluostoissa, mutta... Ää, mä lyön vetoa, tai ei tämä oikeastaan mikään vedon lyönti, niin me tiedetään se jo, että tämmöinen tradekan mentävä aukko näihin sotelakeihin tulee jäämään. Esimerkiksi viime vuoden lopulla niin Iltalehti paljasti, että Helsingin Uudenmaan sairaanhoitopiiri HUS alkaa vuokrata diagnostiikkalaitteita vasemmista taustaiselta Tradekalta. Ja Tradeka perusti tätä varten yhtiön, osti HUSilta ää, näitä laitteita, joita se nyt vuokraa Husilla takaisin. Ja tarkoituksena on nimenomaan kiertää tätä Marinin hallituksen sote joka muuten rajoittaisi ää, yksityisten toimijoiden tai, tai jopa HUSin mahdollisuuksia. Ää, operoida tuolla sote- ja, ää, tai sosiaali- ja terveyspuolella. No terveyspuolella tietenkin ei he sosiaalipalveluita sinällään välttämättä tuota. Mutta näin tämä kupletin juoni toimii. Ää, menossa on aikamoinen vallankaappaus niin ravintola-alalla kuin sosiaali- ja terveyspuolellakin, ja Marinin hallitus takuu varmasti pitää huolta siitä, että, että toverit tuolla tradeekassa pysyy leiväsyrjessä kiinni ja vaalirahaa jatkossakin valuu sitten vasemmistoliitolle ja, ja SDPlle. Samalla tietenkin ää, sävytetään tätä viestiä huutamalla siitä, kuinka ahneita riistejä yksityiset yritykset on ja kuinka vaarallista on, on, on antaa sotepalvelutuotantoa yksityisille yritysten hoidettavaksi ja niin edespäin ja niin edespäin. Mutta menossa on aikamoinen puhallus ja, ja tuota, toivoisin tietysti, että tästä asiasta piettäisiin vähän isompaa meteliä kuin, kuin, mitä tällä hetkellä, jos verrataan vaikka just siihen viime äh, hallituskauteen ja, ja, siitä, minkälaisia otsikoita oppositio sai omalla metelillään reviteltyä mediassa, niin, niin nyt on aika, aika hiljasta. Mutta että tiedätte, ehkä aluevaaleissa kannattaa sittenkin käydä äänestämässä jotakin oikeisto-ehdokasta. Äh, Esimerkiksi meikäläistä, mene ja tiedä. Mutta äh, täältä tällä kertaa tähän. Me palataan asialle. Se on moro.